Tämmönen pikku vlogi. Käydään pikku homma hoitaan tässä nosturilla. Näin lauantaina. En tuossa kauaa mene, mutta pakkaa se on jonkun käydä. On pikkusen ollut satteista, niin ei kärsi kovin reunalla ajaa tätäkään tietä. Vaikka pikku nosturi onkin. Jaha, onkohan täällä leikattu puita täältä. Ei kovin raapis. Joo, ei oikein isommalla nosturilla kannata edes tänne yrittää. Tämä on niin kapia ja pehemiä. Joo, noit raapipuut saa. Kolme 3,2 tonnia vaan. No niin, siinähän se oli melkein täydellinen nosturin käyttö ohjeita. Kunhan nyt kaikki muistaa tehdä ja ei näillä nykynostureilla paljon vahinkoa voi saada aikaan. Näissä on varjopaseet ja kaiken näköiset tietokoneet laskee nostoarvot. Joo, nykyäänhän ei se koulutus ole kovin pitkä, että on 4 kuukautta ja sitten harjoittelu. Itse kävin aikuiskoulutuksen, oli 9 kuukautta ja harjoittelu. Silti tuntui, ettei mitään osannut. Työmaalla ne opitaan. Joo. Katsotaanpa mitä sitä tänään vielä jaksaa. Aloittanut nuo
saakin lopetuslääkkeen, niin vähän meinaa väsyttää. Töitten jälkeen päikkärit ja sitten vielä 8 tuntia unta, niin en oo tottunut semmoseen, kun 30 vuotta on vetänyt joku 4-5 tunnin yöunilla, niin kyllä sitä on väsynyt. Perkele, justhan mä muistin, että vähän menee katsastus umpeen omasta autosta. Pitääpä käyttää tuossa takapihalla. Mutta siinä pikku kolina kyllä käy tuolta vänkärin etupuolelta. Onko sillä joku vähän väliä? No, katsotaan mitä ne sanoo. No niin, ehtihän sinä vetää sitä lämpimän kaakaa ja ei muuta kuin katsastukseen ja hyväksytty. Kyllä Toyota kestää. Nyt jos pikkusen tekis metallihommia tuossa hallilla muutenkin tämä päivä mennyt vähän tämmöiseksi, kun töissä joutuu käymään, niin tehdään vähän metallihommia. Joo, tässä nyt on ollut kaiken näköistä itsellä. Velipoja muuttua ja sitten äiti kuoli ja hirviä paperihommaa ja tämmösiä. Niin ne on nuo laatat noihin hautakiviin melko kalliita. Halvi on vissiin melkein 400. Eipä oo tuommoisia rahoja nytten, niin minkähän mä teen semmosen ruusun, minkä tekii isällekin haualle. Näistä jämäpalloista, mitä tässä on. Tuostahan me tehdään vaikka aika iso tulee, mutta tuota on Sitten on näitä pellinpalasia tämmösiä. Kyllähän me niistä jotain saa tehtyä. Ne on näiden isojen rälläköiden kanssa. Kannattaa olla varovainen. Mulla räjähti tämä naamalle tämä laikka. Mutta suojalasi. Tämmösiä palasia lentelee. Varsinkin kun on näitä ohkuita laikkoja. Mutta suojalasi. Mieluummin semmonen visiiri hommailee. No se vähän pölyinen, mutta kyllä Toyota on hyvä auto. Siinä on taas vuojeksi taas eteenpäin leimaa. No niin. Lähdetäänpä kattoo mitä sitä keksitään. Joo, tuossa on melko hiljasta ollut tässä työhommassa ja taitaa olla joka puolella Suomea vähän sama homma. Rakennushommelit on melko hiljaisena. Saa nähdä miten tuo talavi tuossa meilläkin menee, mutta joo, huvikseen tuossa TikTokissa tuli vastaan. TikTokissa vastaa semmonen Australia FIFO, eli lennä sinne, lennä takaisin. Mutta kun itelläkin on ikää yli 35, se on se vapaa viisumi vai joku tämmönen, jolla saa työskennellä. Niin pitäisi hakea oikea viisumi ja se maassaololupaa. Mutta joo, siellä tienaisi joku 150-200 000 Australian dollaria parhaimmillaan, jos pääsis kaivoshommiin. Niin, mutta ne on Australian dollareita vissiin ja se ei ole varmaan joku 56 senttiä. Mutta se olisi 100 000, jos tienais ja siellä niinku maksetaan kaikki ruuat ja tämmöiset, se on semmonen alue. Ja vissiinkin lennotkin, mutta kun Suomeen on yli tonnin lennot, niin aika kallista. Mutta joo, siitähän jäisi kätteeseen. Verojen jälkeen siellä on joku 36%, jos tienaa 200 000. En tiedä. 2 viikkoa töitä, 2 vapaata, 12-tuntisia päiviä. Kyllähän se vähän houkuttelis ja pakkohan se on lähteä, jos ei töitä oo Suomessa. Sen verran
lainaa kumminkin, että pakkohan ne on maksaa. Ja on taas vähän ruostetta naamassa. Joo, taitaa laittaa vähän kaljaa kylmään tuolta. Onko täällä yhtä? Tuolla on kultaista slottia. Tää on tuosta. Tuommoista jää. Joo, nämä Saksasta tuli. Ei jäänyt tulliin. Mutta silti aika kovat kuljetusmaksut. 100 kaljat ja viiniä on sitten. Mutta ja 100 kuljetus. Laitetaan näitä jääkaappiin. No niin. Joo, tämä pitää olla ääntä täällä. Tänä sulaa. Tänne ei kärsi ylös laittaa mitään. Vähän aikaa istahtaa ja jos vähän pelaisi Fortnite. Tää lähtee sitten kuulemma kauppaan ja kaikkia muuta. Eli kaljan juoti saa taas odottaa. Kaupassa lähteä käymään ja mä en tiedä miten nuo lapset oikein ajelee noilla sähköpotkulautoilla. Tuossa tuo EVX takarengaspuhki taas vastavaihtoin. Korjasin kaikki nuo tangot ja kaikki, niin ne on taas löysällä. Tuossa on tuo Cityveiva, mikähän tuo niin kumipuhki. Ainut mikä on, ettei ne ole saanut hajalle, niin on tämä mun lauta. Siinä on täyskumirenka. Joo, no tuo sähköpyörähän mä päivitin vasta. Mutta tuolla on tuo soliferi. Siitä pitäisi purkaa pytyt ja nämä pois. En tiedä, kun se on neliventtiilinen, niin ei oikein saa venttiileitä mistä. Pitäisi uusi venttiilisarja saada siihen. Sitten tässä on tämä rieju. No siinä nyt ei olisi muuta kuin pistää kassaa se, mutta maalaushommia katteissa. Mutta nekin on niin öljyisiä, kun 2010 vuosimalli, niin ei se maali pysy siinä. Pitää varmaan vettää vinyyliteippi. Joo. Mutta tästä pitäisi pikkuhiljaa ruveta näitä romuja laittaa kuntoon taas ennen kuin talvi tulee. Joutais kyllä myyäkin tästä. Aika paljonkin. No, mutta katsotaanpa mitä sitä ehtii tuossa kaupan jälkeen. Monen nuo kauppareissut aina tuommoisia. Varsinkin nyt, kun pakkanenkin on tyhjennetty, niin takapenkki täynnä. 150. Näin se tuntuu tähän Prismassa esimerkiksi, niin puolet olisi saanut ehkä muista. Mutta joo, kyllä Lidlistä saa, vaikkei sieltä nyt ihan kaikkia saa mitä haluaisi, mutta että pärjää. No niin, nyt pääsi tänne autotalliin. Kyllähän tämä on taas ajettu johonkin. Tuosta näkee. Se on tökännyt johonkin ja kaikki nuo on täynnä paskaa. Voi vittu, joka kerta uudet pultit, kun tämän käyttää auki. No, tämä nyt on muutenkin jo joutunut korjailemaan. Täällähän on jotain reikiä. Tää on jotenkin kulunut niin helvetisti tää rengaskin. Täältähän on tippunut osat. Mutta mehän voidaan tehdä tähän kuumaliimalla uusi suoja vaan. No, katsotaan jos se saa edes auki tuo. Ei vittu niin, mähän on vaihtanut tän johon, niin nämähän nyt menee nää värit. Värit vähän miten sattuu, mutta täälläkin on näköjään ottanut vähän lämpöä tuo. No, ei mitään. Puretaanhan nyt pois, kun saatiin auki tämä taas. On täällä vehetty kuule silikoonia monta kertaa tänne. Että ei menis vesi. Jaa, saapa nähdä minkälainen. Niin ja mä laittoin sen venttiili. Tuo oli vittumainen saakka. Siis tämä ei oo edes huonossa kunnossa sisältä.
Missä tämä on vastavaihto? Tuolla on reikä. Olisikohan mulla vielä tämmönen kumi jossain? Mutta voidaan me tämäkin paikata. Mä kyllä tilasin uusia kumeja ja sisä ja ulko. Ja ne nyt ei ehdi tähän hättää. Voidaan me kokeilla, että toimiko. Joo, katsotaanpa onko rengasta. No nyt mä laittoin kaikki tähän romuun tähän eteen. Ja täällä mahu levetti. Ei tuon paska. 8,5 kertaa 2. Onko tuo liian pieni? On 2 eri kokoista. 8,5 kertaa 2. Täällä on jotain renkaita, mutta nämä on jo paikkaita. Ja se on varmaan reikä. Mikä tämä? 255 kertaa 70. Tää on liian iso. Tämä on liian iso. Tää on liian huono. On täällä 8,5 kertaa 2. Uusi sisuuskumi. Tuo on paikattu, tuo on paikattu, tuokin on paikattu, tuokin on paikattu. Tämäkö on ainut? Eihän tämä varmaan tuu tällä kulumavehkeellä onnistuu. Ei varmasti tuu. Saadaanko me ilmat? Joo. Mikä siellä on? Onko siinä reikä siinä kumi? Ei mitään ilmaa. Voi vittu. Aivan turhaa työtä taas. Ois voinut tietenkin kokeilla ensin saada. Vittu. Oi vittu. Kyllä se mulle nyt riittää. Joo, no ei nuo lapset vaan ymmärrä vaikka kuinka ottaa sanoa, että eleikää hajottako niitä. Ajakaa vähän siemen. Näitä joutuu koko ajan korjaa. Varmaan mennyt satana jo tuhansia euroja näin vehkeisiin. Joo. Siinä olisi. No, ensi viikolla tulee varmaan ne kumeet. Niin. Sitten laittaa tuo kassa ja tuohon toiseen ja sitten ruveta soliferiä. Jos jollakin on tietoa mistä saa neliventtiilisen nelitahti skootterin venttiilit tai halavalla sen kanne. Näytti olevan 3-600 se pelkkä kansi. Niin ei viittis tommosen 50 moppoon niin paljoa laittaa rahaa. Mutta joo. Siitäpä me katellaan ensi viikolla sitten. Oli tämmönen lauantai tämä. En tiedä jos huomenna jaksaa siirrellä nuo kaikki ja ruveta purkaan tuon mopo. Joo, tämmösiä nämä tortilataskut. Tuonne tavarat sisään ja sitten lämmitellä tosta. Joo, semmosia. No en minä kyllä näe mitään järkeä näitä. Että nää saat kaikkia tänne tasaisesti sisään. Helpompi ostaa niitä normaaleita. Ja jos joku hyvä elokuva täältä.